6-1. Seitsemän yksi. Kahdeksan yksi. Yhdeksän yksi. Kymmenen yksi eräpallo. Väärin syötä vaihto 20. Eräs on mulle 11.2. 90 sekuntia. Pitäis mennä. 15. 15. No niin, ja pelataan toinen erä. Samuli johtaa erissä 1-0 ja syöttää 0-0. Yksi nolla. Kaksi nolla. Kolme nolla. Syötön vaihto 1-3. Syötön vaihto 4-1. Viisi yksi. Se oli yli se syöttö. Syötön vaihto 2-5. Syöttö oli yli. Syötön vaihto 6-2. 7-2. Kahdeksan kaksi. Yhdeksän kaksi. Kymmenen kaksi. Eräpallo. Yksi ja kaksi erää Samuulille. 90 sekuntia.
15. No niin, pelataan ottelu kolmas erä. Samuli johtaa erissä 2-0. Ja syöttää 0-0. Yksi nolla. Talleet. Viisi nolla. Kuusi nolla. Seitsemän nolla. Kahdeksan nolla. Yhdeksän nolla. Kymmenen nolla, erä ja ottelupallo. Erä Samulle 11-0 ja ottelu 3-0. Kiitos, hyvää päivänjatkoa.